Mikä? Varjometsästäjät. Mä en tiedä, onko se Aa. Shadow Hunters niinku sit oikeesti. Mä kuulin Marjan kanssa. Oh my god. Haluatko käydä kattoo niitä hevosia munkaan? Joo, mä en oo käynyt vielä kattoo, koska en mäkään. Pääsin aikaisemmin tänne peliin, mutta mä en halunnut käydä kattoo. Tai kun mä ajattelin, että se olisi tyhmä, jos mä käyn eka kattoo, ja sit sä oot siinä, niin mä oon katsomaan näitä, ja mä oon jo nähnyt ne kaikki. Niin, oishan se silleen vähän tyhmä. Ja missä sä oot? Mä otin Trigon tänne Morlandiin. Joo. Missä? Mä olen tämän paikan ulkopuolella. Aa, no mä tuun sit sinne. Mä en kyllä tiedä, missä on ihan tarkalleen ottaen, mutta mä yritän jotenkin. Se on tossa pinta ja muorin välissä. Joo, sen mä jotenkin ymmärsin, mutta niinku ihan tarkalleen ottaen sijainti on jossakin Joo. jännittävässä no, kohdassa. Etköhän sä nää? Ehkä. Siinä. Tossa toi. Niin. Vau. Wow. Täällä on nämä Fort Pintan kaikki hevoset. Joo, kun täällä muualla on uusia hevosia, sit tässä on nämä kaksi vanhaa. Tää on kyllä tosi nätti. Jos vertaa siihen vanhaan. Mikä vanha tää paikka vaan noitten se? Toi mikä? Niitten paikka. Okei, okay. Koska mä mietin, että tän paikan, tämä sijainti, missä me ollaan. Mä en tiedä, haluuks mä kattoo. No ehkä mä katon ne vaan sitten noita hevosia nyt sitten. Mä laittaa yllättävän kivaa, että mä ajattelin, että mä tykkään, kun mä just näitä karmiverisiä, mutta... Mä katoin tätä mustaa niinku siitä kuvasta. Joo, mäkin katoin, ja sit mä katoin tätä punertavaa tätä. Nää maksaa aika vähän silleen. Tykkäät kerrankin, ne on tehnyt tuommoisen päämerkin, että kun se jatkuu tohon koko turvan läpi, niin. Että se ei ole niinku vaan yhtä väriä, että se on niinku, siinä on tehty jotain. Siinä on semmoinen pelkkä valkoinen viiva siinä. Niin. Mun tekee oikeesti mieli ostaa toi musta ja mä en tiedä. Ei oo rahaa. Mä käyn täällä kaupassa. No niin, sielläkin pitäis käydä. Nää on kivoi. Nää housut. En mä kyllä tiedä, missä mä käyttäisin niitä, mut... Ne on silti kivoja. Nää pinkit vai? Niin, vai se, ne siniset ja ne pinkit, ne ruutuhousut. Tavallaan olisi toivonut, että mä olisin uudistanut näitä vanhoja huopia ja tämmöisiä, mitä täällä on myynnissä. En olisi tehnyt niistä vähän uudemman näköisiä, mutta tuolla... Onhan noinkin kivoja edelleen. Että... Tänään mä tiedän, että pystyykö nyt huopia muuttaa sen verran, että niinku, ne olisi jotenkin paljon erilaisemman näköisiä. Mutta se on aika lailla ihan sama, mitä sä teet, niin ne näyttää tommoset. Niin. Ne on kuitenkin samanmallisia, eihän niissä ole mitään silleen. En tiiä. Mä tykkään tästä sinisestä huovasta, missä on toi keltainen reuna. Mä en myöskään tiedä, missä mä koskaan käyttäisin sitä, joten ehkä mä nyt ostan mitään. Vois muuten ostaa just tän... Mä just keksin, millä hevosella tää vois mennä. Huopa, niin se just mainitsi. Mä katon, onks tää tehtävä pitkä. Mä en nyt jaksa lukea näitä ääneen. Vai häiriintyisit sä siitä? Sisä. Et jos mä lukisin nää, niin häiriintyisit sä siitä? Voit sä sen lukea, mutta miten mä... Tää on sit suomeksi.
No, ihan oma valinta. No, en mä usko, että näissä on mitään kovin ihmeellistä. Miksi ihmeessä näillä huovat tossa päällä? Mä en tiiä. Näillä hevosia. Tai niinku, kun niille ei mitään muut varusteita. Ai nyt niinku tää pistää mut tekee sen työt kauhean reiluun. Näin se aina menee. Huo. Tämäkin on tosi realistinen asia. Onhan tää. Meilläkin aina, että jos loppuu paikat tallis kesken, niin sit vaan hankitautuu meidän nappit voi vaikka. Tai ehkä voi kadottaa siksi väliin. Tai niinku väliaikaisesti. Okei. Okay. Liian monta hevosta. Mikä idea tässä on? Mä en tiiä. Siis tässä. Oota. No niin. Tässä jutussa. Niin, mikä tän idea on? En mä tiiä. Sä voit ratsastella täällä tämmöstä hienoa reittiä. Mitä sä teet täällä niinku ihan oikeesti? Ehkä se on vaan koriste. Niin, mutta silti mikä sen idea on? Yleensä koristellakin on joku idea tai silleen. Ei välttämättä. Silleen, kun toihan, jos olisi nyt koriste, niin sehän olisi selkeästi semmoinen wow. Toi on, sä selkeästi näet, että se on koriste, mutta... Niin, niin, no se on totta. Voisi itsekin tehdä tämmöisen ihme aitakuvia olemaan. Mun tekee oikeesti mieli ostaa toi, mut kun mä en tiiä sitä. Ja sun pitää se ostaa. Niin. Mut sit kuitenkin ensi viikolla tulee joku uusi rotu taas, ja sit mä oon silleen... No ehkä ensi viikolla tulee ne rantatehtävät. Se on totta. Niin. Pitäisikö sun taas tehdä niistä kuvaa? Joo, miten? Kolmas kerta. Onks sä te... Vai onks mä tehnyt niistä? Mä oon ainakin joo, yhden kerran tehnyt. Voi, siis mä olin just sanomassa jotain, keksimässä jotain vitsiä niistä, mut semmonen, että tehty yli kolmas rantatehu gameplay ikinä, että sulla oli. Muistan, että se oli eka gameplay ikinä. Älä sit sä... please muistuta mua siis videosta. Muista se mikki oli sillä, että se tökki silleen. Sitten kuuluu semmoista tökkimistä. Joo. Ei se haittaa, se oli hieno video. Älkää menkö kattoo sitä. Musta tuntuu, että mä nyt ostan tän mustan. Mä ajattelin just sanoa, että mitä sä olisit tehnyt sillä, että sä käyt ne nopeasti läpi ne tehtävät ja sit sä käyt ostaa ton hevosen. Silleen viikon päästä. Joo. Mutta voithan sä nyttenkin ostaa. Mä en vaan tiedä mitään nimeä tällä. Huoh, tässä menee vuosi. Ei se haittaa. Mä käyn saa koskaan valkkaan nimiä, sit mun menee... Mun pitää ensinnäkin valkkaan lempinimiä ekana, koska muuten siitä ei tuu mitään. Sitten mun menee, että jos kuinka kauan, että mä päätän sen normi, tai mikä toi on oikea nimi.
Tai mikä toi on? Mä voisin päättää tällä nyt lempinime. Kerrankin. Ja koska mä oon pitänyt teemana, että mä nimeän kirjoistyyppejä, niin tääkin voisi olla jostain kirjasta. Mistä kirjasta? Mikä toi on? Varjometsästäjät suomeksi. Mikä? Varjometsästäjät. Mä en tiedä, onko se Shadow Hunters niin kuin sit toi. Mä kuulin Marjametsästäjät. Oh my god. Mä olin, mitä kirjoissa. Oh my god. Joo, kyllä. Joo. Mä en pääse tästä nyt yli. Jos on joku Marjan poika nyt toisen hevonen. Oh my god, saaks täältä sellasen? En saa. Oon kattonut. Koska mä mun mielestä oon käyttänyt niistä kumpaakaan, niin se kävisi hienosti. Vai onkohan? Sit vai mikä se lempisi sijasti? Oota, mä haluan antaa sille kyllä edelleenkin sit kirjasta. Lempinimä. No mikä vastaa sitä nimeä kaikista eniten? Se nimi, minkä mä olisin halunnut antaa tuolle niinku nytteni, oli toi Jace. Mutta se ei nyt oikein kyllä sovi tähän. Kyllä se nyt sopii. Sä nyt otat sen nimeä sille. Aha, okei. Okay. Ei se nyt sovi tuolla aika hienosti. Joo, sopiihan se. Eli nyt mulla on Maria-poika. Eli Jace. Vaan persoonallisuutta erittäin. Mä just muuten vähän mainitsin, että mä en niinku... Mitä toi jo? Tämä selitä. Että mä en halua tulla katsoa tuota paikkaa, koska sit se on tyhmää, jos mä oon jo nähnyt. Niin. Sit mä olin silleen, että okei, no mä teen tän pintaan rasempaa. Mä en tajunnut, ai niin, sehän kulkee sieltä rannan kautta, niin en mä hirveästi nähnyt mut vähän. Joo. No heippa, Jace. Olet hieno. Se kamat on pakko olla liilat tai punaiset tai tummansiniset, semmosia marjaväriä. Mulla on nyt nää samat kamat, mitkä mulla oli tuolla toisellakin. Voi. Että tällaiset siniset. Okei, ehkä en käy. Kato, tässä on meidän Maria-poika. Wow. Aika matsoppii sille itse asiassa aika hyvin. Yes. Tuntuu niin oudolta, että jollain muullakin on nyt nämä samat animaatiot kuin Muumilla. Ehkä mä selviin tästä. Tai sit sä et selviä ja sit sä myyt ton, koska sä et kiinni. Voi olla. Ja sit kun sä oot myynyt, niin sit sä kadut, mitä mä oon tehnyt. Niin. Siinä meni paljon rahaa. Ja... Niin. Voi ei, ja sit sä ostat lisää rahaa peliin. Sit sä mietit, että miksi sulla on pankkitili ihan tyhjä. Joo. En mä kyllä pysty myydä tätä, kun tässä on liikaa tunnelatausti mukaan. Joo. Onks tää lisää puit vai kuvitteleks mä vaan? Mun mielestä on, koska näyttää siltä. Itse nyt vaan näyttää. Joo. Tää näyttää ihan eriltä. Tää paita on hieno. Mikä näistä kaikista? Tää liila, missä on palmuja. Mut sillä on hieno hintakin. Niin on. Tosi hieno hinta. Tää sopis mun kamoihinkin. Mulla ei varaa ostaa tuota paitaa. Se on varmaan... No okei, on tuolla jotain muutakin hienoa, mutta yksi ainoista hienoista jutuista tuolla kaupassa. Mä menen tutkiin näitä sateenvarjoja. Ei ku, mitä nää?
Sateenvarjo, mikä se on suomeksi? Mitä? Päivä. Nois kuuluu siisti ääni, oh my god. Sun on pakko tulla kuuntelemaan. Ei sä menit. Tuolla. Mä oon tässä koko loppuvideo. Okei. Okay. Mulla ei tosiaan noit kuulokkeet pääsi. Tai noit toisiin. Niin mä en tosiaan kuule mitään. Aa. Sä jät paljasta paitsi. Mut onhan tää ihan kiva paikka tälleen muutenkin. Nää jutut heiluu tässä, niin niistä kuuluu semmonen kiva ääni. Mut niitä on nätti kyllä. No uudistanut nää kyltitkin. Wow. Niin. Vaihtelu. Miksi se juttu on, että tuolla välillä hai ja välillä ei ole? Mä en oikeastaan tiedä. Niin. Sä olit sanomassa jotain, ja mä keskityin. Ne ei uudistanut näitä. Miksi? Niin mä mietin, että jos ne uudistaa koronan, niin miksi ne tätäkin samalla? Ei se nyt niin vaikeaa olisi ollut laittaa nähdä vaan ihan uutta puutekstuuria. Ehkä ihan oli. Aika loppu kesken. Niin varmaan. Tuleekohan meidän tehtävä, jos me tarvitaan jotain tommosia? Näitä venettä. Niin, en tiedä. Se olisi hauskaa. Voisi ajella tollasella ympäriltä. Se olisi siisti sellainen tehtävä, että on pääsis ajoa. Jep. Silleen, että pakene haita tai jotain näitä. Vähänkin se olisi kiva. Oh my god. Vähänkin. Mä menen testaamaan näitä uusia tuoleja. Nää näyttää hienoilta. Mitä testattavaa niissä, jos ne vaan... Jos se vaan on tärkeää, että miten näyttää. No... Mä nyt mieltä. Vaan halusin testata, että tapahtuuko jotain pelottavaa, jos niihin istuu. Joo. Onko tuolla kaukaa joku laiva tuolla keskellä? Missä? Mä zoomaan tällä kameralla tonne. Missä sä näet laivan? No tuolla... En mä osaa selittää. Laiva. Tai tollanen vene, mikä onkaan. Tuolla keskellä, vaan. Tuolla meressä. Mitä sä selität siis missä? No eikö sä näe sitä tollanen? No en. Oota nyt, mä laitan sulle kuvan. Ei mulla mitään tollasta. Mulla on tuolla vaan tollanen vene. Miksi mulla on tuolla tollanen? Mulla ei ole mitään. Mitä? Mikä juttu tää en nyt tiedä. On? Asso, miksi laitat mun peliin vaan jotain ylimääräisiä veneitä? No, oon kattonut sun videot ja ootellut, missä ei ole mitään mielenkiintoista. Pakko tehdä jotain asiaa. No se olisi aika kunnia-asia, jos SS olisi kattonut mun videoita. Olisiko se kauhean kunnia, jos ne päättäisi tehdä jotain tuommoista, kun niiden mielestä sun videot olisi. Mä tykkään kuunnella näitä juttuja. Meidän tähän. Tykkään, no erittäin järjestelmällisiä. Mm-hmm. Se on totta. Okei. Okay. Että vielä viimeisiä sanoja voi sanoa. Miksi mä oon täällä? Okei, okay, kiitti.